The wobble diver. Thank you.
pensaa. Pari. Ei. Meteori. Se lähti ihan väärään suuntaan. Ei mei. Voisikaan interrupti. Interrupti. Alkoi just soimaan Ricky Martiniakin. Aivan mahtu. Kuka se on? Helppo pomo. Hyvä. Vittu mikä kombustioni, saatana. Yes. Hyvä. Ja tankit silti doppas TPS. Easy peasy. Sijaa Eternal Emperi. Jouluutta sinne. Mitä tää letteri on? Mitä tää letteri on? Oi, mitkä kengät.